Hei Kulta. Ootko vielä kaupassa? Joo, oon mä tässä vielä. Pitäisikö tuoda jotain? Liukkaria ja paljon. Mihin sitä niin paljon tarvit? Ja teippiä sekä köyttä. Mika! Mitä sulla oikein on mielessä? Tuo nyt niitä vaan. Tässä nyt on vähän tilanne päälle. Okei. Kulta! Juhu! Hei, mä oon täällä makuuhuoneessa, tuu tänne. Mikä on jumissa, niin se pyys minun hokkea sitä luikkaria. Sami, mitä helvettiä! Ulos täältä! Mikä pyys sitä luikkaria? Ulos! Kun mä oikeesti tarvittaa sitä luikkaria. Sami, ulos! No se on sitten semmonen homma. Anna Sami olla. Anna olla. Ota vaan noi käsirautojen avaimet sieltä lattialta ja tuu päästää mut pois tästä. Saanko minä sitten sitä luikkaria? Tää liukkari toimii kyllä tosi hyvin. Hei Kulta! Tää liukkari toimii tosi hyvin. Nyt menee uutta putkea vanhaan sisälle. Kohta se lastenhuoneen vessa taas toimii. Mikä sille nytten tuli? Koko syksy ollaan ihan myrtsänä, kun vessa ei vedä. Ja sit kun sitä ollaan korjaamassa, niin sitten ollaan tommassa. Joo, se on semmonen homma, että mistä sitä noista naisista mitään tietää. Moro! Hei, toivottavasti tykkäsit liukkarista. Ja kuten tiedät, joka keskiviikko kello 12 tärähtää uusi sketsi julki. Ja eikä siinä vielä kaikki. Meillä nimittäin kuvattiin toi uusi lyhyt elokuva Helkamalle tuossa joulukuussa Euroopassa ja sen julkaisu lähenee. Nimittäin 5.4. tärähtää kello 12 tubeen. Mutta jos haluat tulla ensi-iltaan 4.4. niin osallistu alla olevassa linkissä, niin pystyt voittaa leffaliput sekä polkupyörän. Aito Helkama pääsee polkemaan kuin viimeistä päivää.